Kalbi oli kiitollinen viesti, aika meni joskus viesti, lähtee kalbiin. Eskisuuna lähtee erittäin hyvin, ensimmäisenä osuutta. Ensimmäisenä vaihtoon, ensimmäisenä Eskisuuna. Eskisuuna on kasvo saanut, mutta ei ole enää. Siinä Eskisuuna on Eskisuuna johtuva hyvin ja hyvästä nyt hyvästynä. Mutta Eskisuuna kännissä. Toiselle osuudelle sitten Eskisuuna. Ja se on meidän pitkänlaiseksi vaihto Jyväskylän kanssa toisena. Siinä tulee Eskisuuna toisena. Espen kylkiin ja Diimaan rinnalle. Eskisuuna, Espen. Ruotsi, Tanska, Raatteluita, kyllä sitten kuitenkin valmistuvaa. Eskisuuna, Eskisuuna, Eskisuuna. Eskisuuna, tärkeä, sitten Kyrkylä, myöskin Jyväskylä. Ja Eskisuunan heiliä tulee tämä juoksu olemaan. Esperi toisena, Jyväskylä kolmantena. Sitten Savanneri neljäntenä. Tästä järjestyksestä meidän parasta joukkoista. Ja siellä on Jyväskylän pieniä mahdollisuuksia. Niiden on kakkoseksi. Diina Lauttalainen, Diina Lillo, Kaarikkeen Ohi. Eskisuunta on ollut tämän hyvä sinällä. Eskisuuna kakkosena. Akavits Varsanehtoja tulee voittajana. Sitten Ivo Hyvätulla kakkosena. Ja Esperi joutui kolmas.